Paula. Mahtava pääni Sammi Kettämä. Eli meksattu. Jalaiva tehnikka. Laamia. Hieno nähdä sua. Haluan kysyä sulta, miten lähellä tango on sinun sydäntäsi? Tällä extemporee. Siis todella lähellä. Siis tanssii tähteen kanssa. Siinä mä sain jotenkin sen tänne sydämeen ja kroppaan ikuisiksi ajoiksi. Mä elin joka hetken täysin. Siinä mä tunsin, että se on osa sinua. Kiitoksia Laura, ihana kun esiinnyit meille. Upeita. Kiitos. Vielä katsotaan kooste tämän illan esityksistä ja sen jälkeen aika kruunajaisten. Stop.
Kuningasta sekä uusien tangokuninkaallisten uran alku. Onnittelut jokaiselle. Tänään taas stipendin muodossa nuotitus- ja sovitustyöhön yhdessä tangokuninkaallisen ry:n kanssa. Stipendia ovat luovuttamassa Element Group Oystä Helena Ahti Haalberg ja tangokuninkaalliset ry:n puheenjohtaja Aki Samuli. Ja paikalla on myös kuninkaallisia kruunaamassa hallitseva tangokuningas Johannes Vatjus ja ikihana vuoden 1989 tangokuningatar Arja Koriseva. Nyt on jännät paikat. Otetaan tässä kohtaa tuomariston puheenjohtajan Niina Tapion kommentit koko illan esityksestä. Ai että, mikä ilta meillä onkin ollut täällä jotenkin myöskin tämä koko matka. Me ollaan saatu koko tuomaristo seurata teidän matkaa sieltä videolta saakka tähän päivään saakka. Ja musta tuntuu, että te olette kaikki jotenkin ihanan omanlaisia, superlahjakkaita laulajia. Ja sehän on tehnyt tämän meille todella hankalaksi, koska me ollaan enemmänkin jouduttu miettimään, että no okei, että tossa on toi puoli ja tossa on toi ja toi ja toi, toi, mihin me keskitytään. Mutta ehkä tällä alalla kaivataan just semmoista monipuolisuutta. Ja sitten toisaalta semmoista aitoutta, läsnäoloa. Ja se, mikä mua on tosi paljon ilahduttanut teissä kaikissa, on se, että te olette pitänyt koko ajan yllä hyvää ryhmähenkeä. Se on nimittäin yksi tärkeimpiä asioita. Sillä sä pystyt luomaan ympärille sitä hyvää fiilistä ja silloin on kaikilla tosi hyvä olla. Ja vielä ehkä semmoinen yksi toive teille kaikille neljälle, niin kuninkaallisille kuin myös teille kahdelle muulle, jotka jatkatte sitten matkaa tästä eteenpäin. Että aina kannattaa haluta oppia lisää. Että se on se, mikä pitää sen mielenkiinnon yllä itsellään ja tietenkin myös yleisöllä. Kiitoksia Niina. Kiitos kommenteista. Mulla on, tiedätkö, kädet aivan hieman. Niin muakin. Tämä on jännittävä hetki. Kuppu hankkaa niin, että se kuuluu varmaan tämän. Arvoisa yleisö niin täällä areenalla kuin siellä kotikatsomoissa, nyt on aika julkistaa vuoden 2022 kuninkaalliset. Se tapahtuu seuraavalla tavalla. Jokaisella tuomariston jäsenellä on yksi ääni. Ja kilpailija, kumpi ääniä saa enemmän, voittaa. Aloitamme kuningattarista. Marko Bjurström. Hetalla yksi ääni. Marja Kokko. Hetalla kaksi ääni. Niina Tapio. Heta. Marko Maunuksela ja Anna Pakarinen. Heta. Heta. Arvoisa yleisö, vuoden 2022 tango kuningatar Heta Halonen. Wow. Thank you.
Mahtavaa. Stipendit käteen ja kunniakirjat. Ja kuninkaallisten halaus, hyvät naiset ja herrat. Näin se on käynyt. Tangon valtakunnassa hallitsee uudet kuninkaalliset ja tämä upea viikonloppu on saanut arvoisensa päätöksen. Saadaanko vielä kuvittaa kommentteja? Ei saada, täällä on halauksen käynnissä. Hyvä niin. Kiitoksia rakas yleisö. Ihanaa, että elitte mukana. Oli mahtavaa olla täällä. Kiitos meidän puolesta. Kiitos kaikki esiintyjät. Bändi, tuomaristo, Seinäjoki, Tangomarkkinat. Hiljaa yössä. Nähdään ensi vuonna. Hyvää iltajatkoa. Kiitos. Moi moi. Ja edes kaiken estää voi olla ja estää. Yössä, vaan tähtein yössä. Aivan taliehtoon, omaa taliehtoon. Silloin kohta, silloin. Hän ei voi estää. Yeah.